Hyvää huomenta kaikki ihmiset! Olen tehnyt pienimuotoista tutkimusta alhaisen syntyvyyden syistä Suomessa. Kaksi asiaa nousee ylitse muiden. Mähän olen siis kysellyt vähän nuorilta tästä asiasta. Ja muutamassa tapauksessa olen yhyttänytkin tämän asian muissa yhteyksissä. Mutta tosiaan kaksi asiaa nousee ylitse muiden. Ensimmäisenä on tulevaisuuden pelko, johon liittyy sota, ja sitten toisena taloudelliset asiat. Nämä mun tämmöisen epätieteellisen tutkimuksen perusteella vastaa 80 prosenttia siitä, että nuoret eivät halua tehdä jälkeläisiä tähän yhteiskuntaan, tähän maailmaan. Eli he tekevät tietoisen, tietoisen valinnan lapsettomuudesta. Nythän meillä on se tilanne, että meillä on jo ö, tämä syntyvyys pudonnut alhaisemmaksi kuin se oli. Silloin nälkävuosina 1860-luvulla ja Suomen kansa todella nopeasti eh, vähenee. Tämä hedelmällisyysluku on jo alle 1,3. Se tarkoittaa sitä, että yksi nainen saa keskimäärin 1,3 lasta. Se ei riitä siihen, että tässä tilanteessa, missä Suomen kansa vanhenee ja hedelmällisessä iässä olevien naisten määrä vähenee, se ei riitä siihen, että me pystyttäisiin edes ylläpitämään tätä kantasuomalaisten väestökehitystä. Itse en näe siinä niin kauan mitään isompaa uhkaa, jos me saadaan tänne maahanmuuttoa muualta. Mutta mennään tähän aiheeseen, joka on tämä tulevaisuudettomuus ja sota. On täysin tosi asia, vaikka ihmiset eivät sitä uskokaan, että sotaa lyödään ö, nyt kuin silakkaa syksyllä suola tiinuun. Tämä on ihan selvä asia. Esimerkiksi muutama päivä takaperin puolustusvoimaa, oliko huhtikuun alusta aloittanut uusi generali Janne Jaakkola sanoo, että NATO valmistautuu nyt pitkäkestoiseen ja enemmän traditionaaliseen sotaan. Mutta kun puhutaan siitä, että mitä tosiasioita on nähtävissä siihen, että sota lähenee, Meillähän on tosiasioita siihen paljon. Puolustusmenot ovat nousseet, niitä halutaan nostaa myös Suomessa, mutta Euroopassa. Joka puolella varustaudutaan. Viholliskuva on täysin selvä. Tiedetään puolemme kaikissa maissa. Toiselle tuomaa ja tuo ryhmittymä on vihollinen, toisille tuo. Eli viholliskuva on kirkas, samoin artikulointi ja se diplomaattinen kielenkäyttö, mitä näistä vihollismaista käytetään, se on koventunut. Öö, Eli nämä kaikki indikaatiot, oireet, merkit siihen suuntaan, että sota lähenee, ne ovat olemassa. Ja tähän kun vielä yhdistetään se, että kansalaiset täällä Suomessakaan eivät ota näitä indikaatioita, näitä merkkejä todesta. Ei sotaan Suomessa uskota. Siitä kyllä puhutaan ja vähän kauhistellaan, mutta ei siihen todellisuudessa uskota. Tilannehan on aivan sama kuin vielä syksyllä, alkusyksystä elokuussa. 1939. Ei talvisodan syttymiseen uskottu kansalaisten piirissä. Toki siellä oli tiettyjä sotilaita, jotka aloittivat nämä ylimääräiset kertausharjoitukset ja lähtivät varustautumaan. Toki heitä siellä oli, mutta ei kansasotaan uskonut. Ja ylipäätään sotahan tulee aina vähän yllätyksenä. Mutta nyt meillä on tämmöistä kumulatiivista kertymää ö, tulossa. Varustaudutaan. Nyt puhutaan jo taas ihan uudesta tasosta ö, sodan kanssa. Ö, meillä jo menee tällä hetkellä yli 2 prosenttia bruttokansantuotteesta sotilaalliseen varustautumiseen ja nyt puhutaan uudesta askeleesta sinne kolmen, kolmen puolen tasolle Suomessakin. Ö, ja ja joissain piireissä jo puhutaan, että sota tulee olemaan Euroopassa vääjäämätön. Nyt puhutaan paljon siitä, että onko se sodan näyttämö täällä pohjoisessa, esimerkiksi juuri Suomessa ja arktisella alueella ja tällä kertaa jätettäisiin tuota sydän Eurooppaa hieman rauhaan. Siellähän kaksi edellistä maailmansotaa Euroopassa raivosivat. Joka tapauksessa näiden arktisten alueiden painoarvo on lisääntynyt. Mutta palataan tähän sodan kontekstiin suhteessa tähän syntyvyyteen. Monet nuoret sanovat, että tässä tilanteessa, kun ö, sota heidänkin mielestä lähestyy, nuoret on aika valveutuneita ja seuraavat asioita, monet, niin he sanovat, että eivät he halua tehdä lapsia tällaiseen maailmaan. Mä ymmärrän sen täysin. Ainahan on sanottu se, että oman lapsen menettäminen on syvin murhe, mitä ihmiselle voi tulla, ja useimmiten sota sitä tarkoittaa. Ei haluta jälkeläisille julmaa kohtelua, kohtelua sodan kourissa ymmärrän sen niin, niin täysin. Mutta poliitikot eivät ymmärrä sitä maailmassa. Esimerkiksi Suomessa, kun puhutaan lapsettomuudesta ja siitä, että lapsia ei synny Suomeen riittävästi, niin nyt ensinnäkin isommassa kokonaisuudessa Iso kysymys on siitä, että pitääkö niitä lapsia tähän maailmaan syntyä enempää kuin niitä nyt syntyy vai päinvastoin pitäisikö yleensäkin väestöräjähdystä jollain lailla hillitä ja osallistuuko Suomi esimerkiksi tai niin sanotut kehittyneet maat näihin syntyvyyden rajoittamistalkoisiin vai mistä tässä loppujen lopuksi tästä asiasta on kyse. Mutta suomalaiset poliitikot ja väestötutkijat monta kertaa nyt julkisuudessa, kun olen aika paljon tätä keskustelua seurannut, niin puuttuvat aika lailla erilaisiin asioihin. Siellä aika vähän tämä tulevaisuus ja tulevaisuuden pelko ja tulevaisuudettomuus, niitä ma ne mainitaan useinkin sivulauseessa. Mutta sen sijaan esimerkiksi vähennetään Mä otan nyt esimerkin. Nuorten juuri siinä iässä, kun pariudutaan ja tehdään lapsia, niin otetaan näitä asumistukia pois, otetaan asumistukia pois opiskelijoilta. He joutuvat työskentelemään opintojensa ohella ja siihen kuvioon ei sitten kyllä helpostikaan esimerkiksi lapset enää sovi. Ja sitten on myös tullut tämmöinen uran luomisen hype, eli nuoren pitää tehdä uraa, lapset ehkä sitten joskus ja usein se sitten on myöhäistä. Mutta mä vetoan niihin muutamaan sataan katselijaa, jotka tämänkin klipin katsoo, että levittä sitten sitä sanomaa, että ei tässä ole aina nyt kyse niistä asioista, mistä esimerkiksi poliitikot Suomalaisessa lapsettomuudessa puhuu. Kysymys on kyllä aikalailla muusta. Ja niin kuin mä tuossa alussa sanoin, ympyrä sulkeutukoon, kysymys on tulevaisuudettomuudesta ja sitten taloudellisista mahdollisuuksista. Monet nuoret muuten tähän taloudellisiin mahdollisuuksiin on sanoneet, sen, että yhä enemmän työt on pätkätöitä, osa-aikaisia ja muita sellaisia, niillä palkoilla eikä monella täysaikaisellakaan palkalla enää tietyillä alueilla Helsingissä elää. Ja sellainen palkkataso yhteiskunnassa, joka on minimisen hengissä selviämisen osalta, niin se ei kyllä niin kuin mitään tulevaisuuden uskoa näille nuorille luo. Ei se. Ei se ruoki yhtään unelmia, mitkä pitäisi nuorille olla noin keskimäärin aika tärkeitä. Mutta kenraali Janne Jaakkola varautuu pitkäaikaiseen sotaan Suomi Naton jäsenenä. Lisää rahaa tarvitaan puolueesta riippumatta. Sitä myös annetaan miettikää ihmiset, mitä tämä tarkoittaa. Kaikki faktat viittaavat siihen, että olemme menossa kohti sotaa.